on valtakirja tässä. Mulla on valtakirja ja he on pyytänyt tavata valtakirjalla vahvistetun asiamiehensä Marjaana Toiviaisen. Mulla on tässä se valtakirja. Heillä on oikeus, perustuslaillinen oikeus tavata minut. Heillä on perustuslaillinen oikeus tavata minut. Ja te tiedätte sen? Tai te tiedätte molemmat sen. Kuvatkaa, kun he nauraa. Kyllä. Nää hymyt. Tulkaa, menkää vaan seiso siihen. Joo. Nimeni on Marjaana Toiviainen. He haluavat tavata valtakirjalla vahvistetun asiamiehentä. He haluavat valittaa maahanmuuttovirastossa tekemästä turvapaikkapäätöksestä. He tekevät valituksen siitä. Haluamme myös kirjallisena turvapaikkapäätöksen sekä tunnustelupöytäkirjan. Tai turvapaikkapuhuttelupöytäkirjan. Tässä on valtakirja, jonka perhe on allekirjoittanut. He haluavat tavata minut. Eli mun nimeni on Marjaana Toiviainen ja mä oon tämän perheen valtakirjalla vahvistettu asiamies. He haluavat tavata minut ja haluavat valittaa turvapaikkapäätöksestä. Haluamme myös ton päätöksen kirjallisena ja turvapaikkapuhuttelupöytäkirjan kirjallisena. Perhe haluaa myös tietää ja haluan itse tietää heidän valtakirjalla vahvistettuna asiamiehenään, onko mukana yhdenvertaisuusvaltuutettu, joka You want to appeal for the decision? You want to appeal for the decision and you have the right to get all the papers of the decision for you written. Why are you scared? Rosina, appeal! Appeal! Rosina, دوباره درخواست کننده Rosina, appeal! I am here and you want to meet me. Marjaana Toiviainen, appeal! میگه که درخواست کننده دوباره میکنم اشتباه شده بگو. Appeal! Väistykää, poliisi on varautunut voimakäyttöön. درخواست دوباره میکنم. Tänne kaasua tarvittaessa, mikäli ette hajaannu. Menkää kauemmaksi, antakaa poliisiauton mennä. Herra teki siinä, olkaa hyvä ja menkää kauemmaksi. Heillä on perustuslaillinen oikeus tavata minut. He haluavat Migrin päätöksen kirjallisena. Siirtykää pois poliisiauton edestä. Jättäkää tilaa. Joo. Jättäkää tilaa poliisiautolle. Poliisi, voiko kysyä jotain? Ei voi kysyä, kun kuten huomaat, tässä on vähän tilanne päällä, kun ei poliisiautoa anneta kulkea. Antakaa hyvää pois edestä, että ihmiset pääsee eteenpäin täällä näin. Olkaa hiljaa muut! Mä olen heidän valtakirjalla vahvistettu asiamiehensä. Tässä on se valtakirja! Mulla on valtakirja! Why don't you understand? We are not animals. They need appeal again. Älä pidä, ne on mulla ilmoäänestä kiinni. Sattuu! Päästäkää irti. Älä ota mua po... Sattuu! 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 Me ei olla hyviä siirtymään pois, koska täällä on ihmisiä, jotka on hengenvaarassa ja sinä lähetät heidät sinne. Sinä henkilökohtaisesti lähetät heidät sinne. Tämä auto siirtyy pois tästä. Tämä nyt ei liity tähän mitenkään. Siirtytään autosta. Ette ole täällä näin, jos se ei liity tähän mitenkään. Siirtyy muualle. Haluatko sä olla se, joka tänne siirtymään. Täällä on niin paljon ympyrä sillä on valtakirja. Anna hänen antaa sen niille. Mä olen... Eihän ei niitä ollut antava. Älä puhu nyt mitään. Olen valtakirjalla vahvistettu asiamies. Ole hiljaa! Ole hiljaa! Ole hiljaa! Ole hiljaa! Ja heillä on perustuslaillinen oikeus tavata valtakirjalla vahvistettu asiamiehensä. He haluavat valittaa turvapaikkapäätöksestä ja haluavat kirjallisena päätöksen sekä haastattelupöytäkirjan. Haluamme sen nyt. Haluamme sen nyt. Haluamme sen nyt. Noudatatteko lakia vai Suomen perustuslakia. Niin osaatko? virkatehtävässä olevan poliisi on kertoa myös henkilöllisesti? Voitteko kertoa meille henkilöllisesti? Anteeksi, mikä teidän nimi on? Niin, firmat.
Voimme sitten ryhtyä toimia sitten noudataan Mua lakia. sattuu tosi paljon. Mua sattuu tosi paljon. Mua sattuu tosi paljon. Sattuu selkä. Sattuu selkä. Sattuu selkä. Voitko olla ystävällinen ja Sattuu ottaa vaikka, selkä. jos hän sattuu, niin... Voitko olla ystävällinen ja Sattuu ottaa vaikka, selkä. jos hän sattuu, niin... Voitko olla ystävällinen ja ottaa vaikka, jos hän sattuu, niin... No painat sä mua. Älä paina. Tässä on valtakirja. Tässä on valtakirja. Mä en ole saanut tavata heitä. Antakaa mä. Älä, hold on, you go away from here. Yeah, the Finnish people here. Finnish people here. Suomalaisia tänne. Tässä on tää valtakirja. Tässä on valtakirja. Mariana, mä voisin yrittää ratkaista. Hän voi kulkea tulkina välissä. Okei, no silloin me on tässä. Mulla on valtakirja. Kaiken mitä... Joo. Mulla on siis valtakirja. Ai, haluatko sä puhua heille? Niin, no nythän me tarvitaan suomen kieltä, jos täällä joku kuuntelee, mutta mä voin darin kielellä kertoa. Sano dariksi heille nyt heti, että we want to appeal of the decision and we want to meet our valtakirjalla vahvistettu asiamies Marjaana Toiviainen. Eli He haluaa tavata sinua ja haluaa valittaa päätöksestä. Poliisit kyllä puhuu suomea, että siinä... niin poliisit puhuu suomea, mutta Pitäis puhua heille. me pitää saada afganistanilaisten kanssa. Mä osaan darin kieltä. Mitä mun pitäisi sanoa? Eikö Nasima puhu? No Nasimakin puhuu darin kieltä. Mitä siellä tapahtuu? Ja, han har sett i sporten, ja, han har sett i sporten.